Mikä sai sut lähtemään juuri tähän Voice of Finlandiin mukaan? No ilman muuta The Voice, eli se ääni itsessä, että kyllähän siitä mulla henkilökohtaisesti omassa elämässä on eniten kokemusta laulamisesta. Ja et se, tämä formaatti tai ylipäätänsä ohjelma kiinnosti eniten, koska on kyse siitä, että mä pääsin auttamaan nuoria tai vanhoja tai kuka tahansa nyt tähän kilpailuun ottaakaan osaa, niin olemaan apuna. Ja se oli se key-juttu oikeasti, se avainjuttu, että minkä takia lähin, että ilman muuta ihana asia. Minkälaisia odotuksia sulla on tälle kaudelle? Onko jotain ylitse muiden joku asia, mitä sä haluaisit nähdä, kuulla kautta kokea? Siinä on niin paljon uutta tulossa, että mä odotan kyllä saavani pitää hauskaa. Että varmaan hirveätä tunnemyrskyäkin sillä tulee olemaan. Että me on just sellainen, että itku tulee just silloin, kun siltä tuntuu, että musiikkihan on tunteista ja tunnetta ja jakin laulajana, niin ennen kaikkea laulan tunteilla aina. Siitä ei pääse mihinkään, että se on niin kuin hyvin aitoa se prosessi ja se henkinen läsnäolo silloin, kun lauletaan. Niin mä toivon, että sieltä löytyy ne timantit sieltä osanottajien joukoista. Vaikuttaako sun oma musiikki genre siihen, että minkä tyyppisiä laulajia sä aiot kasata sun tiimiin, vai oletko avoina ihan kaikille? Kyllä mä oon avoin ilman muuta, että totta kai sitä niin kun, no mulla oma henkilökohtainen kokemus on rockista ja sekä klassista musiikista, että siinä mielessä aika laaja kokemus, mutta mä oon todella avoin kyllä ottamaan vastaan, että se mulle se kaikista tärkein on se tunne. Että laulaja, joka välittää tunteita ja osaa olla siinä niin kuin se väline, niin se on se juttu. Millä tavalla sä luulet, että sä tuut erottumaan noista muista tähtivalmentajista? Onko sussa jotain tiettyä piirrettä? Minä olen uhuhu. Sä asut Argentiinassa perheenesi. Tuoksi jonkin tai minkälaisia haasteita se tuo näihin kuvauksiin? Haastetta. No siinä mielessä haastetta, että mulla on perhe koko ajan täällä Suomessa nyt sitten mukana ja että matkat tulee olemaan pitkiä, että välillä mennään taas kotia sinne Argentiinaan ja välillä meikä on koko ajan rockirundeilla tässä samalla, että, ja on myös joulukonserttikiertueita tulossa, että kiertueita on paljon tulossa samalla, mutta luojan kiitos, tuotantoyhtiö oli niin hienosti kyllä näitä tätä schedule, sanon nyt. Aikataulu, kato nyt. niin suunnitellut, että me pääsen käymään keikoilla tässä välillä. Että onhan se haasteellista, että perheen kanssa matkustetaan paljon ja ollaan koko ajan liikkeellä. Mutta sitten kun ollaan Suomessa, niin sitten ollaan Suomessa ja pysähdytään ja tehdään tätä ja nautitaan, että saadaan olla niinku yhdessä paikassa. Et se on meille semmoista aika herkkuakin, että meillä on ollut melkoista melemistä nämä viimeiset vuodet.